User joined your channel. Päätti kato kaupunkeita sinne ei ota varovasti. Niin sinne tulee ne kaksi ehkä jotain muuta. Kaksi nopeita häviä tohon shiftään niin tähän mäkeen ja loppuilla täältä ton nollalinjan haltuun. Saanko mennä tuohon hommaan tässä ekaan? Joo, me pois. Pois, okei. Me pois, fool. Juu. Jos vähän alussa. Palaa talliin, kyllä. Mikin näyttää tän tulevan? Ei varmaan kannata puskea kyllä medelle nyt toinen. Ne sit haluu tulla tuolta takaa äkkiä. Kuljen vittu. No nää tulee päälle. Saatteko te se arvo? Ottakaa koppi, ottakaa. Sieltä voi pari siirtyä vaikka taaksepäin. Tää on itse pätti. Tää onkin helvetin hauskaa, mulla kaatu botti sitten. Tuo on tyhjä se pätti. Oi saatana. Ja 8 vessa pois. Tätä vaan saadaanko toi issi 7 pois tuota toiselta puolelta. Pätti ampuu perseelle. Pullio pusketaan toi. Ja voitte tulla täältä luukusta pois ja mukaan he tekee. Issi 7 poista CPR perselle, päätti tuu jakaa HP:tä. Evi saa hoidettua varmaan se Issi 7 tai ihan kuka vaan. Juhanen Akki, se Issi 7 siellä takana. Joo. Saa sen pois ihan just. 2 sekuntia. Nice. Sit se 5 saa siitä kun se jolo sinne. Se on ihan ilman. Viisaa pois sitten 907 ja toinen taka viisaa ja 907 pois siitä ja... Tuo täppi vaara. Ota... Joo toi kaupunki. Meidän pitäis kyllä pärjää ennä. Ei vaan Juhani tonne. Vai pärjättekö siellä mukaan? Nakkeja ja eteenpäin, sun tulee perseeseen väke. Joo, mä näin. Hyvä, me vaan Juhani puolut. Käppi. Vaan puolut. Tuuli, ole heitä. Paljon se pätti on? 2. Poist. Ramming speed. Vittu tää chief tainen on kyllä kovaa vaunu. Mä pahotin mielenkin mulle jostain vaunua nyt. Onko se ku kampistu tää palkintovaunu vai mikä se on? Joo se on kampistu. Mä kyllä pelaan mieluummin tällä kuin sinulla seiskalla. Kaksi laittia, yksi tykki. Pari, 4 nopeita häviä, pari chieftainia ja ryssämedi. Voiko olla patton? Ei. Tää nyt on ok, että mä se keittiössä käyn. Ei, kun se sorry, Ninjalla olikin nopeeni. Siellä on nyt 2 laittia ebri.
juoni meni varmaan sitten käymään keittiössä, että toi... Laittaako jompi kumpi latte tai... Vähän hamariina. No, haluuks? Kaks nopeeta heviä vasta. Ja kuin vaan. Haluuks latte pelaa laittiin mieluummin kuin nopeet heviä tai jotain? Monta niitä nopeet heviä tarvii? 4. 4? Niin, nyt on. Mitä tarviiks ne laittaa? Nyt on jo 5. Onks ei pidä epripaa. Pidä epripaa. Late laikkii. Onks ne hevit jo vaihaks mä? On hevit. Ja mut siellä vieläkin toi... Ei ku mitä helvettiä. Okei, okay, joo. Voit pelaa. Joo. Joo, latekki. Joo. Oliks yks harttu se mitä haluttiin? Joo, nyt, eiks nyt oo 3 nopeet heviä vaan? Eikö nyt pitää 4? No siellä vaihto taas joku jo pohjaa. Hyvä, älkää vaihtako enää latekkiin ja se on siinä. No mennään. Sanokaa jos vaihdat, teille ei tarvitse kaikkien vaihtaa. Hyvä, sata laittiin tuosta keskeltä EPR tältä puolta. Ne voidaan vie vaikka yksi ryskimeri puolta. Ei tarvitse haastaa yhtä. Tiftainit voi jäädä ampua alku päästä. Muuten meritevit täytyy tälle puolelle tuosta puskasta yksi ottaa valot tänne alueelle. Pari nopeita heviä tonne. Ei, saa mun. Joo, mä menen. Loistaa. Sata oli tekee äsken puskassa. Niillä on konkkaa täällä. Okei. Saadaanko täältä yksi medikka tonne? Hippi mennä. Toi laitti kuolee, siirretääks me yks medi sinne? Keskelle vai? Niin. No, katsotaan. Tää tulla artiblindin jotain muuta. Joo, tänne voi jää pari medikkaa taakapuolelle. Loppuilla otetaan tää alue haltuun. Mä oon keke jäädä. Joo. Arti. Chieftaini pelaa fiksut, jos ne lähtee puskeen sieltä, niin... medikat tuolta ja raiteista ylitte tolle puolelle. Sitä rämmen pasin takana. A3. Hei, mitä putoon crossfittiin. Nette laitti rämmäs sitten se hengit. Hienosti. Tärvä ylhäällä, sinne voi vaikka pistää pommit. Nää kyllä noille S-kongille mitään counterpuskuja, et pusku. Lähtekää täältä puristaa, nyt, täältä puolelta tonne noin. Chieftainit ja medikat, niin lähtekää täältä puskee tonne. Holdatkaa täällä vaan, pitäkää täältä. Keskitti. Mä
Voiko nää kaksi mediä mennä johonkin tähän näin, tähän keskelle siihen vastarinteen? Eks me alakautta kans? Menkää alakautta, paskokaa nää äskunkat täältä ensin pois. Thieftainit ei pärjää niille yksi. Nää pitää nyt hontattit oikeesti kunnolla. Stare vaan tuossa puskossa taas. Käytetäänkö siihen, onko pommit käytetty, käytetään me noihin pommeihin vai... Käytetty. ...onne pommit. Se on käytetty. Onko niitten pommit tullu jo? Sitten yli neistä äskonkista. Yli ja ohi. Jep, menkää yli vaan. Täältä lähtee merikoita sinne päin. No niin hyvä, sit täältä näin tällä osastolla. Tää S-konkka siitä. Tota noin, tonne. 2004 HP. Paine, annetaan paine. 2000 HP. 800. Pitäisi olla 7. Tulee medit yli. Nää selästä täytyy saada pois nää kaksi. Tää 40 vaan sit seuraavaksi. Ravi vois napakkaa, koska se on kerran valoissu. Jep. On voitettu. Hyvä. Bankkeri. Yksi laitti pari chieftain ja 4 nopeita heviä, yksi tykki ja loput merikkaa melkein. Niin paljon tarvii vaihtaa. Toinen laitti vaan pois, mennään 100 laittaa. Ehtikö joku ottaa? No joku ehti ottaa. Vai laskinko väärin? Oliko se 4 vai 5 nopeat heavy? 4. Paitsi että... Ja oliko se 2 fuo ja 5 nopeita häviä? En mä tiedä. Mä taas katsoin, että siellä oli se 5 äsken, mutta... Just. Pelkkää median on. Kummaltakohan puolella. Laitti täältä, käyt kurkkaamassa valot, näet meneekö tälle puolelle. Chiftanit tohon ja lähdetään ryhmittämään kaikkia muuta tälle puolelle. Pusketaan läpi, katsotaan vaan kuinka voi, millaisella vastaanottokomitealainen siellä vastataan. Minä mitään. Sano vastustaa. Ja nopeet hevit ajaa toho, niin medikoiden täytyy ottaa tää nurkka sitten haltu. Ja
katsotaan nyt vähän ton lightin valoa ensin paljon, kun sieltä niitä, jos ne on kaikki tuo, niin... Ei, sori keke. Ei mitään. Siellä ei oo ketään. Pari tänne näin laitti, vaikka valottaa omaa beissiä, ja pari media tänne. Tota noin niin... Kaksi vai kolme? Siinä on menossa jo. Kolme merikkaa tarvitaan varmaan omaan beissiin, ainakin loput voidaan levittää tähän ritkelle. Laitti vielä itse hengissä vielä. Joo. Meinkö meen tohon vitosen puskaan, kutosen puskaan? Jo vaikka sillä. Monta vaunua tonne voit silleen, että pysyt hengissä mahdollisimman pitkään. Täällä auta mitään hyperaggressiivista puskaa. Periaatteessa voit tosakin istua jossain puskat, jos tiedät jonkun hyvän. Ja käpin puskisut todennäköisesti blindetaan pois siitä. Valoissa vittu. Eepärillä olisi... Joo hei, täällä tää medikkakasa, niin olkaa sillä lailla, että kaikki on sitten valoissa, jos ampuu. Jos saat vaikka jonnekin tonni, oot vaikka sit siinä. Kyllä me nyt saadaan, jos me periaatteessa lähtee jaakutoisesti puskemaan, niin kyllä me nähdään niin paljon. Mä menen tota noin tohon keskemmälle heville, valottele, niin ruvekkaa ampuun tänne näin. Anna shotti. Tykistö tuli. Meditaa. Tykistö tuli, tohon voi mennä vaikka joku seuraava lähtee palottaan kohti mettä. Ja lumi vaikka heavy, niin pysyy hengissä. Ja joku, siellä on 140. Vaikka kun pysyy vain jonkinnäköiset valot, niin tykillä saadaan jauhettua. Jopa popi siihen taloonkin eteenpäin. Tekee Predator, jos tosta kurkkaa yli, niin mä tuun ainakin valoihin. Mä en tuu. Kato, jos mä tästä kurkkaan, niin sit tulee valo. Joo. Eli se Eeperi on varmaan nyt itse tosa. Porukka. Popi, älä vuoda. Ota joku suoja jostain. Mun pitää pysyä siinä keskellä hengissä. Kuulijo, tehdäänkö vaihto? Ei, mä päästä sitä pois. Laitaa mua tähän. Joo. Jätetään tänne kuulio ja yksi medikka taakse. Ja loput otetakaa omaan beissiin. Kuka kekee Predator sun puskan läpi, vaan mä spottaan sitten koko ensin. Juu mä oon. Hippi vaan takana, eli sä et saa kuolla sitten enää, jos kuulio heittää. Ajattelin, jos toi kuulio pääsi näette puskiin puitte. Lähet sen fuulien näihin puihin. Missä se EBR täällä omassa käpissä on? Sen verran alas ne valot. Tossa. Noin ruutujen tossa välissä. Medit ei tuu sille, sille valoihin, et se on näissä... Siis se on tossa se ampuma äskesin. No siinä tien toisella puolella, niinku tien... Enemmän tuo päin. Siihen lähti just artelta blindin. Hei! Mitäs hippi tekee täällä? Sä ammut
vaan noita, jos ne lähtee puskeen tuolta. Tämä medikka ampuu näitä, jos ne lähtee puskemaan. Ota vähän kauemmas mä oon. Joo, okei. Okay. Eli sä... Onks se hippi se 140? Joo. Joo, valotat vaan. Valotat vaan. Sitten odotetaan seuraava artillaattia. Ja sen jälkeen medikoilla pusketaan täältä tänne näin. Chieftainit voi lähteä tästä keskeltä toho. Ja pyritään putsoamaan tää nurkka pois täältä. Ampuuko arti vielä blindina tohon puskaan? Joo, odotetaan artilta se yksi laakki ja sen jälkeen... Tuo. Liikkeen. Lähti. Mennään. No niin, ja sit meet. Itse tuu puuli on vaikka johonkin tohon, niin paremmin auttaa, jos täytyy lähteä nopeasti eteenpäin. Mennään. Joo. Pöysin alas Esko pois. Viimeinen, yksi vielä. Seuraa 907. Ja voi Juhanikin lähteä vaikka tuohon kaupunkiin, sitä noita pata. Tosaa pari vaunu. Mä voisin vaikka koittaa me valottaan. Kohti sitä EBR ja 104. Nyt sieltä vaan puskette ylitte tänne näin. Rupeitte kiristää lenkkiä koko ajan. Ei tarvi jäädä snaippaamaan, kun te vaan lähelle mähisemään. Sieltä voi tääkin vaikka lähteä eteenpäin katselemaan noita tai ampuu näitä selkää, jos pystyy. Siitä vaan se ensimmäinen 140 pois. Koita keikä tulla. Henkö? Otetaan vaan ehti. Nappamaan kaikki. Telos. Jano. Tehdäänkö se sama, kun tehtiin pannukan kanssa? Ammuin tota... Voitais kokeilla. Kakkosta, niin tota... Ammuin tota sen T-100 laiti, niin tota ammarekillä 1500. Mm. Mitä siellä oli? Kaksi pättiä. On pari pättiä, nyt ne muistaa tulla sitten jakaa hiparit ja oliks siinä... 260-pisiä, kolme ja shiftaina ja pari ja... Ryssämedia ja... Ote laittaa toisen pätin kaveriksi. 100 lait. Artia ei tarvittu. Ei. Oliks siinä chief tai näin? Ei ollu. Joo. No. Neljä nopeata heavy. Pitikö olla kaksi pättiä? Joo, niitä on kaksi. Yes. Tää laitti on. Hyvä.
Ei ookka enää hyvä. Jaa. Aha. Aha. Immonen. Haisee kämpillä. Haisee vai? Ootteks nyt aivan varma? Se arti ois voinu olla hyvä. Niin on. Ois voin. No ei mitään, otetaan pari medikkaa tänne ja loppuja tänne päin ja ajetaan nopeita heviä tohon ja te pitää paloja siitä vähän ja koitetaan. Tarkoittaako se pari medikkaa pättien lisäksi tonne saareen? Vois, joo. Miten kuka siitä lähtee joo. Nakkia laako. Mikä semmonen satana runkkukämppi, että... Jos saataisiin superkongat äkkiä tuolta A7 pois, sekin olisi aika kova. Pompi voi päräyttää vaikkakin A5, jos siellä pysyy hengissä. Pysyy valottelemaan. Pelaat fiksusti, ei tarvitse koittaa heittää. Nyt vaan pidetään HP:stä kiinni ja koitetaan ampua kaukaa ja... Saadaan niitä ne hiparit pois sitä kautta. No jo tossa aika avoimella medikoilla. Huono treidi. Joo. E3 pois, siinä on ensimmäinen. Pysykö se pommituksen laittaa niihin konkkiin? Joo, pistetään sitten kun niitä... Sieltä tulee vähän useampi... Vaikka useampi niistä valoihin. Voi tehdä vähän enempi läpsy. Hei, siellä on toinenkin konkka tuolla. No kaikki kolme siin. Tai niin kaks on. Popi, koita mennä tonne eteenpäin, jos sä saat sieltä jotain valoa. Siinä on ehti sun takana sit puska, mitä voi käyttää. Se on ainakaan valoi. Ei tässä paskassa alakorolla yhtään tässä näin. Bye bye Fulio, mä jätän sut siihen kuolleen. Kiitti. No problem. Hehe, osuin pikseli. Voi vittu. Taas osuin joku muukin. Aukkasin hatullisen paskaa. Hei. Oh shit, pystyks joku auttaa mua tän 907 kanssa, kun tuli tänne joo, saareen? Joo, pysy sen alla. Joo. Joo, mutta vaikka tuolta heittää joku 140 vielä tänne takaisin. Uudestaan. Eipä mennä. Vaan kuka mennä? Me vaan heittää. Tää on jo, me player. Pystyykö sitä välistä tekeen yhtään mitään noille? Nyt ei pysty, kun toi 907 meni tonne saada. Juu. Mutta sen jälkeen, kun se saadaan pois, juu. Siitä välistä tekee jotain. Sitten. Hyvä. Jotenkin. Tonne varmaan. Edellyttää, että vastustaa idiootti. Jep. Type vitonen kurkkii sit välillä toi. Mikä juttu toi late oli? Ei mikään. Onko meillä pommi käyttämäti? On. Mä mietin just sitä, että jos me lähdetään puskeen noin äskonka pois tuolta, niin mä heitän niitten päälle pommit sieltä, kun ne saadaan valoihin. Sen jälkeen pusketaan se nurkka ja saadaan ammuttua nää crossia tähän. Tää
vai mitä sulla oli mieles? Mä oon vähän mietin. Otetaan aika paljon kuuloa vaan tossa heveiltä. Joo. No. Tässä on pannukka ongelma. Mä en sit pääse auttaa sua. Tästä pystyi äsken vähän ampumaan sitä, mutta nyt se hävisi valosta sitä. Popi, me ottaa ne S-konkat valoihin sieltä, mä heitän pommit sinne, lähetään sen jälkeen puskeen tätä alinjasta ne S-konkat pois. Ja sen jälkeen tapetaan noi loput tonne. Katsotaan mitä tulee. Juu, ota vaan vauhtia, niin sä pääset sinne. Juu, on artit on valmiin. Meni hyvä, ja sitten mennään medikolla perään. Mennään häirittämään näyttöpöön. Joo. Ampuks toi toinen tyyppi ampuu enemmän? Ainakin yksi tyyppi ampuu mua. No se jolla takaraivo meitä. Ai vit. Onko Pärmatrakissa? Oh. Toi 60 tämä. Ampukaas tossa. Traki ei. Aa joo. Okei. Okay. No se low HP siitä nyt. Joo. Onko meillä Pärmatrakissa? Tää kuulla, niin mä saan tapettua sen. Yes. Ampu. Tuolta vaan, jos saatte ton S-konkan pois, se lakkaa valottamasta teitä ja sitten farmaatte noi typet tohon. Redissä saat sen. Ei vittu. Hyvä, tää yks type kääntää sit. Vaan sieltä pääsee medikat ampuu tätä yhtä typeä perseelle. Älkää hevit menkö sotta ettei hyvää, sit se seuraava. Otan siis. Pystyykö täältä tekee mitään? E3 perseelle pystyy ampuu. Saadaanko appii soitettua? Ja niillä tossa aika hyvä risti tuli vissi, jos ne ostaa. Joo, ottakaa täältä nämä medikat vaikka tänne päin. Ja tota noin, niin pääsitte tekee noille jotain. Toi type tulee joku aika ikävästi tosta. Vai onko se jumissa siellä? Ei, ei oo. Se tappaa, mutta... jää sulle blokki. No niin, se type putoo siitä, se ei pääse pois enää. E3 haukkaa tuolta kuulio. Hyvä. Sitten se... nyt sitä ei ainakaan tuu enää kuka. Mhm. Saadaanko sinne toinen käppi? Mä voin mennä. Tyype tulee hakee restti. Täytyy saada kuulaasi. Se ampui justiinsa. Anna se ampuu mua, kun sulla pistää. Hyvä. Sit mene pois siitä, se ei saa päästä takaisin enää. E3 ampu. Type on 500 hiparin. Tai toinen type. Täältä vaan, jos sitten niin ajakaa toi 907 ylitte. Toi saa ampua sieltä tätä kylkeä, jos te vaan hengissä. Ampukaa type pois. One shot. Yes. E3 ampukaa vaikka trackkeihin se. Hyvä, tuolta saaresta tulee tota noin niin tuk... Pääsikö tältä saaresta ampuun vaikka noita perseelle? Itse asiassa ottakaa rynttyyt kasaan, sieltä tulee Juhani damage poppi, voi mennä vaikka ottaa se ekan laakin. Tänne näin, otatte sen... puskette päälle, otatte sen E3 pois ja... E3 ampu just. No älä me... älä nihti mä. Pidä käppi vaan kiinni. Pidä käppi, pidä käppi. Ammu sitä kerran vaan. Mennä nakke päälle vaan. No joo. Joo, se ampui äsken. Ei tarvi pelää. Oli hyvä rämmi siellä. Bobilla. Se blokkas sitä. Se lois.
pidä käppi vaan ihan suosio 60 TV kuvisti niin OP puolalainen laite, että se tappaa kaikki. Niin. Hyvä purku. Aika, jeesus. Camp means loose.